Meidän palveluista tärkeimpiä on nuo verkkovalmennukset, jotka poikkeaa vähän tavanomaisista verkkovalmennuksista sellainen, että siellä on aina se henkilökohtainen online-tapaaminen joka viikko. Me ollaan rakennettu tämä valmennus niin, että tässä mennään todella pintaa syvemmälle. Me autetaan asiakkaita löytää heidän omat tavoitteet ja me tehdään se kokemuksellisen työskentelyn avulla, joka liikuttaa myöskin jotakin täällä, ei pelkästään kognitiivisesti. Tämä on erityisesti suunniteltu esihenkilöille, johtajille ja yrittäjille. Me ollaan paljon perehdytty tavallaan niihin paineisiin, mitä heillä on, heidän tarvitsemaan vuorovaikutus- ja tunnetaito-osaamiseen. Et kun ei riitä, että osaa asiansa, vaan että miten osata olla niiden ihmisten kanssa. Sitten me annetaan hänelle välineitä, että millä pääsee kohti sitä tavoitetta. Ja sitten lisäksi siellä on tukimateriaalina sellaisia teoriavideoita, joita ihmiset voi katsoa sitten silloin, kun heille itselleen sopii. Ja samoin meillä on se meidän uniikki taitoharjoitteluosio, mikä helpottaa niiden uusien välineiden ja työkalujen viemistä sinne arjen haastaviin tilanteisiin.